Ja edellisten saumojen kohtiin tänne ahtaampaan paikkaan aina. Niin se tietää sitä, että sieltä ei sitä ihmissilmä taas huomaa niin helposti. Noin. Kun ne nojailee sillä tavalla, että me nähdään, että ne ottaa kiinni siihen molempiin ja sitten ne sisäkulmiin, niin sieltäkin ne ja sisäkaarteisiin ja mielellään pitkinpäin noin. Niin silloin se ei leviä sinne se pitkulainen juotospala miten sattuu, koska nyt tuolta sisäkaarteista se aina se ylimääräinen juotos, jos sitä sinne sattuu jäämään, niin se ei niin helposti näe kuin täällä ulkokaarteessa. Elikkä se on siellä huomaamaton. Tämän sauman tarkoitus on aina olla semmoinen asia, jota ei huomata. Silloin se on hyvä.